No niin, mä oon täällä Helsinki-Vantaan lentokentän Sixtin palautuspaikassa ja mä toin tänne eilen tällaisen Kia Niron Turun satamasta suoraan. Ja nyt mä sain tänään sähköpostia, että tässä olisi naarmu ilmaantunut, joka mun pitäisi korvata 400 €. Mä nyt haitutin tän auton tänne takaisin Pesulasta, että mä näen, että minkälainen tää tilanne on. Koska mä oon 100% varma, että mitenkään minun ajamana siihen ei ole mitään naarmuja voinut tulla. Koska mä en ole ensinnäkään edes peruuttanut tällä autolla muuta kuin tähän parkkiin silloin. Ja se, että miksi mä en ole sitä lähtiessä huomannut, on se, että se naarmu on tuossa. Ei sitä näy kameraa, ei se näy silmään tästä kulmasta. Tuossa se on. Mut sitten kun me räppästään tähän valo päälle ja mennään tänne ihan alas ja katsotaan tästä kulmasta, niin sit siinä näkyy maalipinnassa on tällainen niin kuin neulalla vedetyn kokoinen 4 sentin naarmu. Ja tästä siksi yrittää kusettaa multa 400 € jostakin. Et eiköhän tää